give me some bad advice. I hate when you ask me over. You drunk off a glass of wine. No wonder I'm acting sober. So cut me out of your life and leave me like classes. Yo guys, it's Cosmic Jube here. Stuba. I hope you... Let's go. Saanko aloitat? Se on alkanut jo. Joo, eli siis takaisin tähän paskan pariin. Vittu tää mikään Tää paska. vähän Tää turpaa. on YouTuben paras Minecraft-video. Vittu. Ei tän oo ensimmäisiä videoita tehdä. Niin, Joo, tää on mutta ihan- harjoitteluvaihe. Mitäköhän tässä... Me kehitytään koko ajan. Mitäköhän me tässä jaksossa tehtäis sitten? Mentäisikö Syödään vaikka... omena. Haluatko sä syödä yhden? Käydäänkö mainaamassa? Sitä kyllä pitäis olla. Mulla onko sulla... Tää on yksi rompikki. Mulla on 2 rompikkia. Niin sulla on itellä 2 rompikki. Paljon sulla itellä? Ei yhtä. Mulla on nytten 3. 3 rompikki. Joo. On Mä voin yksi. antaa sulle yhden. Vittu. Ei amui povilla voi. Mä oon takaisin ton nuolla. Niin. Onko se niin tärkeä? No kun mulla on 21 nuoltava. Mennään niinku nyt ettiin... Mennään vaan kaivoshommi. Elikkä mä jätän kaikki puut muuten tänne. Puuta tuli paljon. Tossa on mitään järkeä, että sä laitat yhden chestin tuohon nurkkaan, kun siihen pitäisi laittaa viereen. Naamalla. No, kato koirakin istuu. Jolla nyt painas sitä. Vitu siisti käännyppä näin. No laatikko. No onko nyt sitä parempi? No, nyt on vähän parempi. Janne kato. Janne kato tuota koiraa. Joo. Väistä. Me siitä kattoo. Vittu, se Niinku notkee. se ei oo mun. Se ei oo mun. Tuossa on notkee, että sulla on jalat tolleen pillusta. Tuossa on heti tommonen manneero tuossa Joo, mä tuota. Ois pitänyt tehdä sitä eri lasia taas. Vittu, mä oon tyhmä. Tai sä oot tyhmä. No, ihan se. Mä oon tyhmä. No en mä, kun mä vaan halusin tosta äkkiä. Tehdään yläkerrasta. Mä teen pari noita. Joo, mä no. Mä otan vaan ton koko chestin täytän äkkiä pikkaakseen. Huonot ruuat ensin. Niin joo. Stuba jo höyskon täällä. Juu. Täysillä. Mennäänkö ihan justiinsa? Minä teen ensiksi vähän stigää. Joo. Koska mun nimi on Stuba ja mä olen Leijo. Varmaan sä heität pihviä täällä. Anna vittu tänne ne. Ota. No kun mulla ei oo tilaa tossa. Hei annas mulle lisää, ei ollu 9 mulla. No paljon sulla oli? Mulla oli olis mulla nyt 13. Joo. Vittu makee saatana. Heti ryöväämässä mut saatana. Pitäisikö nukuta? Täällä on monstereita. Pitäisikö nyt? Ei pysty nukkumaan, kun on monstereita. Niin varmaan tuo yläkerrassa. Niin. Me jätettiin tietenkin kättikapuita sinne. Miksei nyt... Voi vitun manne. Oliko tossa nyt jotain järkeä? Kun ei se vitun mannees mahu tästä. Voi vittu tää on Stuba tyhmä. Joo no vittu kun nyt saatana Se mä tippu ees jo. mahu tosta Se siis. tippu ton... No niin se kiipee taas ylöstä. Ei jos tippu. Tapeta se tolleen, että se ite tappaa itses. Me poispäin, niin silloin kun se kiipee, niin se tippuu tolleen. Se tippuu taas. Nyt se tippuu No vittu mä käyn vittu murmaan se. Täällä on ihan saatanasti näitä. Varo creeperi, varo! Niin vittu, se on Takana downin. saatana.
Joo, mä lähdin menee sen, mä tulin sisälle. Tuu karkur. Voi perseen neekerin nuolien vaimon lapsen tytär. Mennään jo vitun manne. Nyt pystyy ei vittu. No ei pysty No nukkua. mennään jo, no niin, let's go. No ei tarvi Saatana nukkua. vitun nössyt nukkuu. Meillä ei oo lapio, on mulla yksi lapio. Hei, vesipuketteja ei oo. No ei niitä tarvita, kun ei mennä hullusti. Pitää pistää vähän... Ui varo! Somali. Oliko tossa jotain järkeä käyttää sun vähäisiä nuolia? Paljon sulla on niin. Käytät vasta sitten kun tulee skeletoon, koska... Niin, Hei, täällä on joku mestamessi. varmaan onko se räjätti paska. Ei sinne kyllä oo mitään. Joku tää on tää missä mä kävin ja täällä on muuten luola. Ja on vaan. Oh, Kunnon luodakin. mun mielestä joo pieni. En mä vielä tiedä, mistä on No tämmönen. on ihan Tää kunnon pitää olla luola, isompikin. saatana sulla tää. No ei tää oo se vaikka mä vaan katson. Lähetään takaisinpäin tässä, se on jossain vieressä. Olisiko se? Mutta miten on? Onhan ootanne. No ei varmaan oo. Vittu pääse ylöskään. Mistä pääsee pois? Tuosta vittu kaivat, saatana. No piti sitten kaivaa se mun vittu siitä. Mistä vitusta me tultiin? Mitä vittua täällä tapahtuu? Täällä. Tää on väärinpäin koko juttu. Etsitään valmis luola ja... No ei mitään järkeä kaivaa vittu näillä akseilla. Fena, täällä oli muuten laavaa ja vitsi semmonen niinku iso cornerin mestainen. Monta karvia sulla? Olisiko 2? No 19. Muistatko muuten siinä viime maailmassa, kun oli niitä ihan vituusti niitä örkkejä? Siinä loppupäässä oli vitusti örkkejä. Se oli varmaan sen takia, kun me ei nukuttu, niin niitä koko ajan tuli vaan lisää, kun me ei nukuttu ikinä. Niin sen takia niitä varmaan oli ihan vituusti. Tai en minä tiedä. Niin kai. Oisko se ollut muuten täällä? Joo. Eiku. Joo. Muistin oikein. Täällä se on missä mä kävinkin jo. Mennään sit vaan alas. Mä voin hakata sitä kaikki noi timantit, kun mulla on, eiku niin on sulla kironpikki. Mä vähän luulen, ettei me löydä vielä timanttia tällä nopeudella. Miksi sä löydät? Kato Manu. Peräsen. Vittu hajos heti saatana. Osuu taas päällä. Mullakin on jos mun tää miekka hajos muuten heti. Ja nyt tää ironitkin etsiä. Pitää vähän avata Madcrockia taas. Ottaa kaikki löytää. Monta mädiä sulla? No, mulla on 4 ees. Löysin suolan kuolin. Vai se ihan... Miltä tää haisee ees? Haju on kyllä 55. Meinaa toi haju pistää jo pärisemään vittu. Maku on kyllä... 7 Täytyy sanoa kyllä, että on 2,5/5. On meinaa semmoista paskaa, että... Toi Madcrock Cola-versio olisi... Mä annoin sille 3,5, mutta tämähän on kyllä semmoista vittu saatana. Mistä vitusta näin paskaa Madcrockia saa? Soleesta, tietenkin. Ootas vähän. Et oo vittu tosissaan, kun Manni tuli sulle valittaan taas siinä. Oi vittu. Kato kuinka paljon jälkeen mä jään tällä mun puupaskalla. Onneksi se hajos nyt. Vittu mä jaksa enää. Mä yritän tällä rautasella. Tosissas. Hei, me on ollaan tuplasta 12 juuri. syydessä. Me Siis- mennään... Siis kivi. No niin, sitähän minäkin ajattelin vittu. Mulla on niitä 4. Kulta. Mä haluan kultaa aina.
Onko mä saakkaat kuulla, että mä hakkaan timantit? Ei. Sä Joo. hakkaat mitä sä haluat. Mä haluan kultaa. No eli sit mä hakkaan Mut sä oot timantit. ikinä tehnyt mitään kullalla. Vittu. Vittu kun mä saan noita satana ironeita tosta. Minä käytän tommosta. No arvotavaraa. Niin vittu ne nyt meni. Niin eikä sulle arvotavaraa. Missä ne ironit? Otiks sä ne? Vitun stiileri oikeesti. Tommonen saatana... Kun ei ollut tilaa täällä, niin mä... Mikähän se sana oli? En minä tiedä. Tässä varmaan nyt koulu. Vittu sä oot taas syvällä. Vittu! Mikä saatana Laparia löytää. Vittu ootko mitä minä niin syvällä. Älä nyt ota, et nyt ota. Vaikka se ois kuinka lähellä. Mä pitää mennä niin syvälle kuin mahdollista. Saatan Koska löytää mä haluan. paskaa. Tästä. Heti vittuhan jossakin. Voi jumalauta. Mä tuun ihan justiin sinne. Tuutko? Oo, arvotavaa. Joo. Arvotavaa. Tapa tästä kaikki enderit, pitää mennä otetaan heti niitä silmiä, vittu mä jaksa. Kun niitä pitää kerätä niin kauan. Ei vaan pearleja. No vittu no. No sä oot aina sanonut niitä silmiksi, niin tarvitset mutkissa sieltä. Eikö niin helmiään ne on niin, koska tää on Finnish kommentarisi. Se on helmi. Jos saadaan timanttia, niin heti enchantin teipeli. Niin. Koska mä oon enchant-nörtti. Ei me oikeesti enchanttia tarvita, tää on helpolla tasolla tää nyt. Miks? No siksi, miksei. Eikö siis mitä vittua? Niin, helpolla tasolla. Vissiin. Lol. Pitäisikö muuttaa se keskivaikaksi? Vittu tää on hiljaa. Joo no ei nyt vielä. Ihan justiin. Mä muutan tän videon jälkeen keskivaikaksi. Onko tää silloin liian helppo? Tää Hanna poille teet tää video. Eikö ookin? Jos otan Hanna poille. Vanneilla. Yritetään etsiä silleen, että me löydetään suoraan ne niinku luolia, ettei tarvi niinku ite kaivaa. Niin. No se on parempi ehkä. Niin. Kyllähän me ollaan aina löydetty luolla vaikka itekään. No aina löytyy. Yhden blokin alta löysin redstone. Sekähän Redstonella edes tekee vittu, ei oikeesti mitään. Miksi sulla taas rupes päriseen toi? Mikki saatana. Vähän aikaa. Vittu kun noi vitun vammaset tulee tänne aina vittu. No vittu arvaat, tuleeko mulla saa? Miskakin tulee hakee kampaa. Vittu mikä tyttö saatana, päät turpaa. Älä! Kampaaks säkään enää hiuksia? Noi Jotain vittus. oppinut vittu. No ei vittu, missä menis nyt? Käytätkö sä enää niitä silmäluomimeikkejä? No en käytä enää, joo en. Vittu manne. Nää paska. Mut sä käytät ainakin huulinassa vaan sen avavaran. Niin se huulipuno. Takai. Joo. Tästä on vittu. Tuun paska. Okei, no niin, takaisin tähän ei saa mitään. Kukaan halua kattoo mitään
tubaan ja... Oi, mä löysin sun paikan, Tuossa vittu. omalla Ei, kun ei tää oo... asutusta. Ui saatana, mikä paikka. Vittu mulla käy hitaalla tää nyt on aivosata. Aivo. Missä sä on olet? helvetisti soalia ja jotain laavaa täällä jossakin. Äsken oli redstoneekin. Oletko sinä, mistä kotoisin? Irakista. Tää fit... Vittu, jotka Oma tulee iso heti mies. vittu pölliin. Taas Heti redstone tulee tästä. pitää etsiä mun päin tuolla. Mä Mä varoitan nää kullat ja redstoneet ja kaikki tästä. Emeraldi, anna minun. Monta leveliä sulla? 1 emeraldi. 2 emeraldia. Elikkä. Mitä tää oli suomeksi? Ei ku mitä vittua. Auta mua Jyp. Ei vittu, se on mikään jalokivi ollut. Mikä se oli? Vittu! Juippi, tuossa Povin kanssa tän. Tulee Make ja William. Mitä sä et tarvinnut? Make ja William tulee tuolta. Tuu täällä nää. Joo. Ne tappelee Missä keskenään tuolla. No niin, nyt toinen kuoli niistä. Väistätte mä ammus sua. Siinä se on. Kill him. Vittu, meni mun pää vierestä toi arsa. Oi vittu. Niin Kato tuo varmaan. vittu keissi. Ui 3 creeperia. Mä en kuole. Kuka nyt creeperille kuolee? Kuvaa tää nyt lähtee. Niin lähti sun elämään. This is feeding, oho. Miksi sä teet kypärää? Ei sitten vois turhempaa hommaa vittu. On tässä toi emeraldikin vilattama. Niin emeraldi vittu. Se on... vittu. Ei vittu oo totta, että mä en muista sitä. Älä väittää maata. Mikä se Malau. oli? Mä en muista sen nimeä. Vittu se on gay. Eikä ole. Perskele. Vittu en minä muista mikä se. Vittu kun ei osaa olla hiljaa oikeesti. Suomeen saatana. Vittu mä pistän suomeen Kuuleeko sä koko ajan? pariksi sekunniksi. Mulla on ihan pakko katsoa, että mikä se. Smaragdi. No niinpä tiedä. Vittu kun meni kauan toi juttu. Mä en edes tajunnut sitä vieläkin. Amerikainen on paljon parempi. Onks mitään eroa? Ei varmaan. Eroa. Rajupi vähän. Juippi. Ei kun siis. Mikä sun nimi on? Taas sä veit ne vittu Minähän siitä. sitä hakkasin. Venä nyt täytyy olla hiljaa. Ei ne nyt sitä, ei tää nyt kuulu mitä ne huutaa. Ei edes tupaa kuulu tänne mitään huutaa. No ei. Ei jotakin kuulu vai? muminaa, mutta kun ei saa selvää niin. Mitään haittaa. Jolo.
samaan aikaan, vittu melkein. On tullut vitu sikkeys. Joo, kuntuu. On sulla tuokin Irania? Vittu sä oot rikas. Mulla ei oo mitään. Patsi 3 imeä. Lucky girl. Mä oon oikeesti rikkaampi kuin sulla. Ne on ihan vitun turhia. 20 kertaa harvinaisempi kuin timantti. Vittu mun nämäkin. Että... Ja ne suolit, kuolit, hiilet. Löysitkö siitä vai? Ei vaan siis mä sanon, että emeraldi, smaragdi on 20 kertaa harvinaisempi. Tai 10, jompikumpi. Varmaan tässä 10. On ironia. Joo, 10 Nää se on on mun, älä ota. Älä ota. Mitä siinä oli ihan tommoista mannea? No en ota. Janne, älä ota noita ironeita tosta vaan tänne. Mikä level? Varmaan 2. Kohta 20. Mä oon 11. Jolo. Vittu, ei voi sanoa jolo. Nää vain hakkaan nämä ja sitten vasta minä laitan. Minä olen uskonnollinen. No en vitussa ole. Ainakin kirkossa. No vittu ripari vaan kävi. Mä oon vasta naimisiin kirkossa. Mä menen vittu muuta kuoppaa. Jannen kanssa. Naimisiin. Joo vittu varmaan sattu kaikkia korvia vittu äsken. Ei mua ainakaan. Mulla ei oo korvia saada. Ei mutta kun joku Jonne, kato Jonnet kattoo vittu. Totta kai pitää olla äänet täysillä, että saa parhaat palat kiinni. Tää mitään hyvää se on. Sä ettei sota noita restana. Miksi säkään... Mulla on vittu puoli reppua tyhjä, niin sulla on jotain vitun perunalta siellä satana. Kasvatat saatana sun repussa vittu. Kun ei mitään pikkakseen enää, eiku Mä en ois käyttänyt tätä mun Ironin piikkakseen. Rautaa piikkakseen. Ironin piukus. Kumminkin vittu laavaa. Täälläkin on reddari. Mä otan siitä kato vaan levelit. Reddari on parasta. Saa tehtyä. Tortseja. Boom, sit voisiko nyt tehdä pari... Vois tehdä yhden lapio ja... Tolleen kun loppu lapio. Hajos lapio. Taas ironia löytyi. Mulla löytää timiäkin. Tiimi on turhaa. Me voitais vetää endi ihan niinku rautakamoillakin. Ei sitä timanttia tarvitse. Se on ihan helppo. Hän menetin ehkä 2 viikkoa silloin viimeksi. Timantti. Niin ja mitkä meillä oli päällä. Mitkä kamat, mitä enchanttia. Se on liian helppo paikka siltikin. Se oli paljon vaikeampi, kun oli niitä satana luurankoja siellä vittu. Niin, näin liekki paska homma miehet saatana. Tappaa melkein. Tappaa melkein. Mutta tää on ihan outoa vielä tää niinku kommentaari, kun ei oo ennen tehty. Paitsi kun joskus silloin. Ei helvetti. Ai parasta ikinä. Niin. Mutta katsoin, kyllä näytöstä paranee. Varmaan paranee, ootan ne. Yksi viitsi joka videossa. Sitten voi nauraa vuosi. Mä muistan, kun meidän piti keksiä aina jotain ai niin, joo, mä en vittu muistanut, että mä vittu keksin. Ironia taas. Mä kirjoitin vitsikirjana vitsejä saatana väikenen. Mutta ei ne kannattaa olla tästä valoa, se ei näy siinä videolla. HD-laatu, saataks sä tiedä? Ei muuten näy.
Totta kai näkyy, saatana. Ei ehkä sun näytöllä, saatana. Sun näytöllä. Näet sen sitten. Kusinen lutka, vittu. Siis se ei vaan, sen täytyy nähdä Mulla on ihan hyvää. tunnelmallinen. Hyvältä siis sen. Varmaan tää. Täytyy. Eiku Bright, se on ihan vittu. Niin, Bright. Näkyy ainakin silloin, saatana. Näkyy vaan vittu hyvin meillä. Siis ihan Mulla ne näkyy silleen, vaan että saatana sulla näkyy helvetisti. vähän siitä. Jos mä pistän noin näet- brightnessit niin pienimmälle, mulla näkyy siltikin ihan vitu hyvin. Niin, Nää. kokeile siellä läpäällä. Mun on silti parempi ES-telkki kuin Näkyy sun. saatana hyvin. Kokeile, jos ne menee vähän silleen, ettei yhtään tarvitse. Tossa on vähän reddari. Mulla on nyt 19 leveliä tossa. Ui saatana. Löytyi Timo. Löytyykö semmonen paikka? Et ota vittu hintti. No ot. En Saatana löydy. munaa Löytyy. koisa vittu. En otakka. Heti tuli chiikaa. Niin, no mä katoin kusetikseen. Sähän näet sen muutenkin videolta. Valo kansalle. Otin mä jos sun lärssiä vittu on eka päivä. Ironilla. Millä sä hakkasit? Mulla on ne 4. muuten? Timanttia löysin Kai mäkin. Seppa löi tähti Isma järkeä. Sun nyt kattoon löysinkö? Etten kuseta. Mä koitan sua vittu timantti jalka tuki vaan sitten. Ui saatana mikä keissi. 4. Sulla on varmaan Niin monta sulla oli näitä timantteja siis? 10. Joo, mene vittu hoitaa. 6. Special jos. Että fuck you. Vittu kultoa, tää on paljon parempaa saat. Tällä voi tuunata kunnolla. Vittu nää Kullervo. pöllit on varmaan kaikki. Ei kun mä menen tästä tuohon. Vittu nää. Vittu. Niin ja toi sun kohta Oulun kommentit. murre tulee aika hyvin nyt tässä. Oulu vittu manne. Itse jostain satanan Pohjois-Karjalasta saatana Jonnekkaan mä tänne. mökissä saatana. Itkee joka päivä. Totta kai. Tampere on paras paikka. Valo. Mikä vittu tää nyt on? 50%. Pistetään valoa, saa niin tuon aikaan valitusta saatana. Kyrpä seinässä. Joo. Jatketaan. Poikittain se. Mut siis Noissa oikeesti vittu. kesällä. Ei siitä puhuta. Ei puhuta, se on vittu liian hyvät. Tuo on suunnitelmat. Siis ironia. En mä vittu pääs, kun mä vittu haukun mun mutsia. Ai niin, ai. Janne vitun keijo. Pöllit Ei, ne. mä tulin sun vieressä, niin mä otin mun puolen jutun. Niin. Kiff off. No vitut saatana. Vittu taas me ollaan niin syvällä, kun sä oot jo. No, katsotaan siinä. Saatana vittu. Mä tykkään syöstä. Kireestä. Syvästä ja kireestä. Niin. Mä en tiedä siitä syvästä. No se on hyvää, mutta en mä tiedä, onko se muijalla sitten ihan... Ei se muijalla niin hyvä. Oottelen nyt kun jätkä vetää sinne päätyy vittu olisee saatana kun jätkä vetää vittu. Ne on hyvä tää kommentaari kyllä on. Puhutaan Mitä nyt jostain näitä Jonneekin muista opettaa niistä niitä vittu. pillistä. No vittu kun tää on K18. Jonnet on K18 kautta saatana. Smaragdia löysin minäkin. Jonnet on kohta K18. Hei jätkä, hyvin sä vedät. En minä tiedä saatana. Respekti. Ei kun vaan autoilla. Mitä vittua? Oh, mene vettä.
En mä vittu puhu sulle. Kellä sä puhut? Hei, Stuballe. Mä tiedän, onko täällä muuta. Stuba näkyy. Janne alkaa pärisee näköjään. 23 000. Ananaislais vittu manna ja voi vittu. Vuonna 85 oli... Miten se oli? Ai eikö olit sä joo? Siis Stubahan 42 vuotta. Mitä? Heiskanen 30. Totta kai. What's up guys? It's Stuba. Rama sä oot tuolla. Mä Ai sun en. pillua ja Mä saan vittu 3 samaa. Kato vaan Stuba kato. Ei se mene sinne vittu. Heiskanen on mun pummiköyhä. Raiskaana kaikki. Isabella on niin. No okei, no niin. Vittu, Palataan tästä mulla loppuu muuten Minecraft. piikkauksia just nyt. 3, 2, 4, 5 nyt. Tuli justiin lakipiikki vittu samalla. 2, 4, 5, 2 nyt. Joo nyt. 1, 2. Vittu. Ironilta, jes. Onko sulla mulle takseja? No ironia tietenkin. Minkäs näköistä taksaa? No ei mulla itelläkään yksi enää. Mutta me voidaan paistaa, kun se ironia saadaan. Se on varmaan kädä ja uismakka. No vittu, saatan. Teen kakkaata. Kuisman piippeli. En oo kyllä testannut, mutta en haluiskaan testata. Vittu. Kalle sai vähän vittu sai veneessä vittu ottaa se. Vitun Kalle saatana. Vittu mulla. Teen oman uunin tuohon. Pistellä vähän vittu mitä mä siinä laitan. Ironia vittu. Jos vittu mä poltan mun stikit siellä vittu. Oh my god. Pistänkin mäkin. Mä poltin äsken mun stiki siellä. Mitä? Niin stiki. Joo, kepin. Stiki. Kepi vai? No mitä vittu, onks se nyt Pystyykö tyhmä keppeä saatana? polttaa? Totta kai kepi voi polttaa. Mä teen 2 lapio itellä. Tuottanut vähän liikaa niitä huumeita, saatana. Vittu. Aivosojut vittu haava. Hei, tehdäänkö yhdet... Hyi vittu, Hei, tehdäänkö ei yhdet pysty timanttipikkaukset? Tehdäänkö yhdet Vittu piha... obsidiani, no wanna fucking alas. Mä varmaan teen. Vois tää kengät? Niin. En helvetissä oikeesti. Vois tehdä mieka. Tehdäänkö pikkaukset? Tekiskö? No miekka on kyllä aika paljon. Pikkaukset on paremmat. Tehty vittu on tehty. Tein jo. Teekö sä mieka? Mä voisin tehdä vielä 2 pikkaukseakin. Mä jäikö kaikki nää puuhakut Ne on justiin vittu? tyylikkäitä. Ihan vittu Miltä bronssipikkaukset. tää näyttää ihan tyhmältä. Oho, mä oon vaan se sun tosta. Mitä? No kato tää. Vittu. Tää käsi on kaikista tyhmimmän näköinen. Vittu tää on... Mut kato tää, mä oon nyrkeillä nyt. Mä oon nyrkillä. No vittu, kato tää mun saatanan pää. Mutta Janne Taavit hienon näköinen. Timanttikuuti on kyllä parhaan näköinen. Hei, vois muuten tehdä näitä lapit. Jaa niinku tämmönen vai? Pari. Joo, mä sain. 2. 3. No miksei oo järkeä? Ne ei varmaan järkeä. No niin, vaan mun Django-panku. Sain mä En mä 3 tiedä. kuutiota. Vittu järkeä. Vois tehdä näitä redstone kuutiota mä teen. Vois tehdä kyllä pelkkiä... Mä teen kyllä pelkkiä Iron pikakseja, mulla on nyt niitä jo 4. Monta sulla? Ja vittu me tuolla suolta. Niin ironia. Vaikka ei saa pöllin. Aguirre hardware. Sulla on 15 Tähän se hardware. tarkoittaa.
Ei kun ihan Niin onko se on ruotsinkielisenä? Oho, mä heitin mun pikit vittu. Tuli Amerikan englanti. Kyllä mun pitäis sitäkin osata, mutta vittu parasta. Oi paskaa. Osaa meidän jonkun. Ota noin suolis nyt pois. Hyvä. Koolit pois. Hiilet pois. Noniin, let's go. Vitu näyttää hienolta, kun Emerald. Let's go buddy. Oota vähän. Hei, mulla on 22 leveliä kohta. Mulla ei stikke. Nyt mulla on stikke. Mä myyn mun kirve. Sehän mä olin sulla Oh, kotta poskee multa. Ei vaan. Joo. No ei puhuta. Niistähän ei puhuta täällä. Niin siis mistä on puhuttiin? Minä oon puhunut vittu mistä. Se oli toi Jams. Ei. Se oli... Älä vittu, ei vittu sä oot homo. Tää karkkaa Facebookista. Onko se ihan tosissasi, Jyppi? Kuka se on? Jyppi, mä vaan sensuroin En mä sen tiedä kuka se nimen. on. Ei niin ihan päästä. Niin, en mä osaa sensuroida. Mä pistän joku... Mä vaan pistän vittu muutella se äänen siitä. Vittu sä jotain kerrot jotain vittu IR-nimiä täällä saatana. Miksi sä oot heittänyt vittu Stones Wordin vittu? Sä oot ihan hullu lapsi saatana. Vittu mä en... Se on... Mä oon kyllä rikas, mä en nyt käy. Mä pystyn heittämään. Oon mä nyt suorikkaampi. Niin mä tiedän, sä oot käy. IRL. Eiku niin joo, Oot no ei sä? mulla ku 50 Eikö siis... Paljon sä Näit annat? sano. Eiku niin et sä antanut mitä. Sä oot siellä vittu Rovania päästä vittu. Älä nyt pälä Mitä nyt vittu se sai Rovanian näytin, et sä oot ito vitun manne. Oha se. Ei Sergei Stuba. No ku... Onko? Ootko ihan varma? Ei oo ku Sebastian Stuba. Mä haluan Sergeistä. Eikö sä tiennyt? Eikö se mukaan ollut? No vittu, en mä muista. Vittu sä oot Vittu mä menen tyhmä. kohta googlettaa saatana Ei. manne. Lolo! No sä maksoit mulle niin. Nyt mä oon sua rikkaampi painu vittu homma. Eiku niin, ja mun piti vittu paskaa. Älä nyt tueta. Mä kiviä tonnessa. Lähetään böö. Voi vittu. Keitit mulle suoraan. Stuba. Ei saa. Mitä? Vittu, mä kirjoitan Googlen nyt Stuba. Ei varmaan löydy mitään. Stuba, Wikipedia. Sebastian Vuorella. No niin, oli toi oikees. Vaista vittu. Heti löytyy vittu Stubaa tuolta. Vittu sä oot kuullut. Missä se on? Tuolla. Menin nyt siksokkiin. Stuba. Hei, meidän piti tässä Vittu miten vähän tyhmä valoa nimi sulla kansalle on. taas kerran. No niin, tää on sentään oikein nimi. Ideot Heiskanen Kalju. Stuba. Niin. Se on sukunimi. Tässä Tuba on kopis. Mistä Mulla sinä on enemmän lihaksia kuin Heiskasella. Heiskanen on läski. No vittu on. No, Heiskasella ei lihaksia. Stuba on kyllä niin. Stuballa Stuballa ei oo on vaimo. hyvän näköinen vaimo. Se vittu se muija oo. Iso Eihän talo. se ole No siis saatana. on mui. Tän. Mistä sinä sen tiedät? No melkein. Eiskö sulla on kato 12 muijaa vittu jo. Eiskö sulla Joo, 12 no ehkä palataan taas muijaa? tähän Minecraftin pariin. Me mennään koko... Heiskasen vitun. Joo vittu No, me kuule. osataan vittu. Mutta hei joo, palataan Puhutaan taas tähän saakkelista. Minecraftiin. Oi vittu me ollaan tyhmiä. Kaikki kaikki kato vittu, nauraa parkainen niin vaikka. vittu salkkari pelle. Vittu. Vittu salkkari perseestä. Jolo. Me juodaan ES salkkari. Niin no sit ne jo... Me katsotaan pikku 247. 243. Mitä? En minä tii kolmosta.
Mä tiedän vaan kakkosen. Älä nyt tuu pölliä mun timantteja tästä. Kolmonen. Mikä vittu se on? En minä tiedä. Kysyisit siltä naapurin Jarkolta. Ei vittu, se on kuollut. Onko sillä siskoa vittu? Ei kun naapurin kuismalta. Ei vittu, tää meni taas salkkareihin juippiin. Redderi tuo, mä haen siitä levelit. En mä... Mä sanoin, että mä haen siitä levelit, vitun homo. Se on siinä, no vähän lisää. Eli mä otan seuraavat timantit. Pitää ottaa ne heti, sitten kun sä lähdet. Vitu tota. Mä otan sitten ne seuraavat timantit. No en mä ota, koska... Ota tuo reddari. Tosta otat sen reddarin nyt siitä sitten. Siinä sitä on. Reddari mä menen hakeen ne. Uipei, jopa vittu. Eikö mikä se oli? Stuge. Stuge. Vitu Stuge mennyt vittuusi. Stuge. Stupea. Kybekaverin nimi vittu. Tää on ihan vitun mikä se semmonen? Mummutsi. Vittu. Tää mun mutsi vai? Stuge vaimon mutsi. Lapsen vaimon siskon tytö. Stud. Heistä just hyvää, kun tämmöstä pikkukuusi. Oi brrrr, mä iskän maata. Jätkä, vittu varma sä jätkä, vittu käännyt vaan niin sulla... Kato reddari tästä heti. Naamanassa vittu. Heti kun kääntyy, niin siellä saa Naamanassa ei siellä. VH. Tällä mä elikkä seinä huijaus vittu. Tästä vähän eteenpäin löytyy tiimiä. Sulla on seinä huijaus päällä perkele. Meni heti possa. Tästä ihan väistelen tiimiä. Mun perse tuntee sen. Valo kansalla. Se on tunnelmallista. Mulla on 20. Mulla on 23 tiimiä. Ei ku leveli. Mulla on 20. Mulla on 18. Vittu kun niitä voi vielä käyttääkään mihinkään. Oho. Paitsi että tarvitaan vaan obsidian. Onko sulla sitä timantti? 4 timanttipikkiä, älä puhu passakaan. On, mulla on 4. No niin, mihin sä käytit saatana? Ei, Siis 4 timiä. Mihin sä ne timantit käytit? Ironia. Jaa, on vittu swordi. Bokserit. Joo, bokserit mä tein. Seuraavat tiimit me löydetään nyt. No mulla on 2 ja sulla on 2. Eikä siihen tarvitse koko 2. Täytyy taas kirjoja hommaa. Niin. Molemmilta 1. Palo kansalla. Ei. Tehdäänkö tänään joku 3 jaksoa? Me ollaan tehty jo tunti tääkin. Tunti varmaan. Kupataan ne no jotain päivän välein. Me tehdään tätä vähän enemmänkin. Pitäis olla suunnilleen samaan pituusin. Vitun manne. Tuntuu kohta meillä on 280 episodea vittu tätä mainaa. No okei, nyt, no stop. Jos me lopetaan nyt ja aloitetaan heti uudestaan. No niin, osa 2 loppuu tähän, moro.